No niin, Salom, tässä on Jukka. Eli tämä kysymys tai vastaus koskee nyt kastetta, että minulta kysyttiin, että mitä sitten, kun minä en kuulu kirkkoon ja minä halusin mennä nyt kasteelle, niin eli katsotaan vähän Raamatusta. Tässä on tämä, minkä mä hain, niin mulla on muutakin kuin tämä yksi ajatus tästä aiheesta, mutta apostolien teot 2 ja 38. Pietari vastasi heille, muuttakaa mielenne, kastakoon kukin teistä itsensä Jeesuksen Kristuksen nimeen syntien anteeksi saamiseksi, niin saatte pyhän hengen lahjan. Ja näin kastamme Jeesuksen Kristuksen nimeen. Ja siinä sitten saadaan pyhän hengen lahja. Siinä on vielä tämä lupaus, että täytetään pyhällä hengellä niin, että ihminen puhuu uusilla kielellä. Se voi tapahtua siinä. Mutta sitä tarvitsee sitten mennä rukoiltavaksi myöhemmin, jos ei se tapahdu siinä. Mutta Raamattu sanoo näin. Ja sitten se on 9 ja 38 apostolien teot. Katsotaan löydäänkö me sen tuosta vaan noin, niin ei ollut ihan siinä. Mä haen sen sitten, eli vaikka nyt katso, tässä on vettä, jos täsmää sanat käännöksen, ei ihan tolla, mutta panomatta kastamasta. No, eli se on 8.36 eikä 9.36. Eli tässä on kaste Uudessa testamentissa. Mä luen nämä muutamat jakeet tästä apostolien teot 8 luvusta. Hoviherra puhuu Filippukselle sanoen, pyydän sinua, kenestä profeetta sanoo tämän, itsestäänkö vai jostakin toisesta? 35. Niin Filippus avasi suunsa ja lähtien tästä kirjoituksesta julisti hänelle ilosanomaa Jeesuksesta, eli evankeliumia. Tämä on Toivo Koilu suuri ilosanoma, ja tämä luen, niin hän on kääntänyt näin ilosanomaksi tämän evankeliumin. Tietä matkatessaan he tulivat erään veren ääreen. Hoviherra sanoi, katso vettä, mikä estää kastamasta minua. Filippus sanoi, jos uskot koko sydämestäsi, se käy päinsä. Ja hän vastasi ja sanoi, minä uskon, että Jeesus Kristus on Jumalan poika. Niin hän käski pysäyttää vaunut ja he astuivat kumpikin veteen sekä Filippus että Hoviherra ja Filippus kastoi hänet. Heidän noustuaan vedestä herran henki tempaisi pois Filippuksen eikä Hoviherra enää häntä nähnyt, sillä hän jatkoi matkaansa iloiten. Tässä vaikka kuinka paljon on sanomista tästä jakeista. Mä sanon jotain. Tässä ei sanota niin, että kasteessa ihmisten on pakko liittyä seurakuntaan, että helluntaissa, vaikka se onkin Jumalan seurakunta, pitäisi aina, että kirkkokunta ei ole niin hyvä asia, se pitäisi olla paikallisseurakunta kuitenkin, mikä tahansa seurakunta, okei? Mutta niin ei sanota tässä niin, että pitää liittyä sitten seurakunnan jäseniksi, että helluntaiseurakunta ei tarvitse kastaa ihmisiä, muokaa ei kastettu silloin, mutta kysyttiin, että kuinka tämä seurakunta totuus. No mä oon sitten nuori, olin silloin 17 vuotta, kun mä oon tullut uskoon ja mä sitten liityin seurakuntaan. Onhan se tietenkin hyväkin, mutta siellä ei tapahtunut koskaan sitä, että mä olisin saanut tämän pyhän hengen lahjan. Että mä puhuin uusin kielin, niin se siinä on huono, että mä ikään kuin olen nyt jälkeenpäin ymmärtänyt. Sitten 90-luvulla ymmärsin sen, kun 76 tulin uskoon 17-vuotiaana ja sitten mä olin siellä seurakunnassa ehkä 15 vai 17 vuotta, mitä se olikaan. Niin kuin noin, mä olin päälle 30 vuotta sitten silloin ja vuosi oli jotakin 90-luvun alkua, niin silloin mä erosin sieltä. Ja mä en koskaan siellä, mulla ei opetettu koskaan tätä siellä. Olin kyllä käynyt kasteella, mutta tätä ei opetettu, että tämä kuuluu, tämä pyhän hengen lahja tähän, että ihminen puhuu uusin kielin. Eli otan sitten vielä yksi Raamatun kohta tästä kasteesta. Tässä on kuitenkin se ohje, tästä voi puhua vieläkin paljon. Tämä on hakasuluissa, koska se puuttuu joistakin Raamatun alkuteksteistä, mutta kuitenkin kaikkien tarkinemmassa King James Versionissa tämä on, mistä ei puutu mitään. Ja sitten 38 Raamatusta puuttuu tämä jae 37, joka on tässä. Ja siinä on semmoinen tarina, että nämä joku kirkon piispa, se on ollut, mä en nyt tiedä sitä nimiä, mutta olen kyllä kuullut sen nimenkin, niin hän on raasinut 38. Että vaikka nyt jotkut sanovat, että näet 38 on paras mahdollinen Raamattu, niin se ei kuitenkaan vielä ole koko
tieto, koko totuus aiheesta. 38 raamattua voi käyttää, ja se on hyvä raamattu, ja se on parempi tietenkin kuin 992 raamattu. Ja sitten onko vielä 2020 vuodelta jokin nettiraamattu näillä luteleilla, mikä on mennyt vielä enemmän muuttelemiseksi. Mutta mä oon kertonut, tai siis anteeksi, kuullut sanajulustajan kertovan 90-luvulla olin kokouksessa, missä sanajulustaja kertoi näin, että ne luterilaiset raamatun käänteet jättivät tämän jakeen pois tästä 38 käännöksestä tai jakeen 37. Niin he kuolivat linja-auto-onnettomuudessa Lapissa. Että tuo menee jo lähelle sitä, että mitä sitten ilmestyskirjan lopussa sanotaan siitä, että Jumala ottaa pois sen osan elämän puusta, ottaa se osan pois taivaasta. Jos joku menee muuttelemaan tätä Jumalan sanaa, ei saa lisätä mitään, ei saa vähentää mitään. Että se on Jumalan asia sitten tuomita, ei ole minun asia, mutta Raamatun kanssa pitää olla hyvin tarkka, jos esitetään korjauksia tai tehdään uusia käännöksiä, että sillä tavalla. Eli näin sitten kastetaan, ja sitten täällä on vielä toinenkin kohta, niin saitteko Pyhän Hengen? Apostolien teot 19:2, mä luen tämän tästä, niin tästä muutamia jakeita. Kun Apollos oli Korintossa, tapahtui, että Paavali kuljettuaan läpi ylämaakuntien tuli Efesoon ja tapasi muutamia opetuslapsia, niin olivat kristittyjä siis. Hän sanoi heille, saitteko Pyhän Hengen, kun tulitte uskoon? He vastasivat hänelle, emme ole edes kuulleet, että Pyhää Henkeä on olemassakaan. Jos jollakin on vielä tämä tilanne, että ei ole saanut Pyhää Henkeä siinä mittakaavassa, että hän puhuu uusilla kielillä tai että hän profetoi, niin silloin olisi tosi tärkeää nyt lopun aikana tavoitella tätä. Huomioikaa se, että kuinka mä oon ollut tietämätön, mä oon ollut uskon suunnassa sen 15 tai 17 vuotta siellä Helluntain seurakunnassa. Ja koskaan tästä ei ole opetettu niin, että mä olisin tämän tullut ymmärtämään. Ja siellä täytyisi ihan henkilökohtaisesti, täytyisi, niin kuin oltiin palvelurukouksissa vielä silloin 70-luvulla, niin siellä kuljettiin 2-3-4 kertaa viikossa, niin, niin kuin kuoroharjoitukset mukaan laskien ja muut kokoukset, niin ja rukouskokous, niin se olisi pitänyt sanoa näin, että onko täällä vielä jokin, joka ei vielä täyttynyt Pyhällä Hengellä niin, että hän puhuu uusin kielin tai että hän profetoi. Että jos täällä on joku sellainen, niin tule tänne kokouksen jälkeen, niin me rukoilemme sinun puolesta, me laitamme kädet sinun päällesi tämän apostolien tekojen 19. luvun ja sen alussa on tämä sana. Tämän mukaan rukoilemme ja sitten Pyhä Henki antaa sitten näitä armolahjoja. 1 Korinttolaiskirje 12 armolahjat. Niin kuin Pyhä Henki parhaaksi näkee, niin hän antaa itse kullekin, niin kuin hän on suunnitellut. Mutta tämä on ihmistäkin kiinni, että se ihminen koskaan näitä etsi, niin niiden saaminen voi viivästyä, niin kuulisi saada heti, kun tulee uskoon. No joo. Ja ihmisen elämä menee sitten paremmin, koska hän voi kuulla niin kuin omaankin käyttöönsä Jumalaa. Jumala puhuu armolahjojen kautta. Minulle vaikka tuli tällä paikalla, oli kerran kosketisoitu, joka on jo 20 vuotta vanha, ja se pimahti niin, että sen näyttö ei toimi. Se kesti 15 minuuttia, ennen kuin näyttöön tuli jotakin, ja silloin mulla ei ollut vielä näitä hienoja ammattilaissoittimia, näitä arrangeria, säveltäjä, sovittajasoittimia, niin kuin tämä, joka on tässä. Mulla ei ollut tollaisia vielä, ja se oli mun paras soitin sitten 20 vuotta vanha Yamahan piano, ja kosketisoitin semmoinen pitkä pianotyyppinen. Ja se meni tuolla tavalla rikki, ja sitten mä rupesin jo äänittämään sieltä näitä hyviä pienon ääniä sitten tietokoneelle niin kuin sample-äänitysperiaatteella. Mutta sitten mä sain viisauden sanat. Jumala sanoi, että vika on virtakytkimessä. No näähän kosketinsoittimet on erikoista tekniikkaa, tätä surface mount, hyvin pientä pintaliitoselektroniikkaa, jota ei voi korjata itse. Mutta joitakin asioita voi vaikka mekaaninen virtakytkin. Niin mä avasin sen ja mä korjasin sen virtakytkimen. Se on 12 voltin kytkin vaan oli, niin mä juotin sen vaan oikosulkuun sillä tavalla oikein, että kytkin siis tekee oikosulkuun kahden johdon välille, mutta ei se riko mitään. Mutta niin se silloin oli vaan aina päällä, kun virtalähen muuntaja oli sitten pistorasiassa ja se toimi sitten varmaan sen jälkeen vielä 5 tai 7 vuotta ja se edelleenkin toimii, mutta nyt se on siirretty tuonne varastoon, niin kuin evankelisoittimen paikalle, että sillä voidaan lähteä kadulle, jos tarvitaan. Mutta kadulla on oltu oikeastaan paremmalla soittimella, jos siinä on niinku porukkaa vähän enemmän, niin kuin mä olen semmoisessa ryhmässä, niin silloin sinne voi mennä hienonkin soittimen kanssa. No joo, no kuitenkin vielä tästä kasteesta, niin tämä on tosi tärkeää. Siis Paavalin pantua kätessä heidän päälleen tuli Pyhä Henki, he ja puhuvat kielillä ja profetoivat. Tämä niinku tarvitaan myöskin tämä Pyhä Hengen kaste sitten, tätä pitää hankkia.
Eli se uskovien kaste on, niin kuin, on, se on upotuskaste, niin kuin tuossa apostolien teot 8 luvussa, kun se oli. Ja minkä sanoin äsken, se on upotuskaste ja sitten kuka tahansa uskova voi kastaa. Se ei ole vaan niin kuin pastoreiden tai silleen heidän tehtävänsä. Ja siinä ei niin kuin tarvitse pakottaa liittymään johonkin seurakuntaan. Vielä tästä just eilen kirjoitin jollekin tästä asiasta, että koska mulle kävi näin, että mä olin uskonnollisuudessa vaan sen 17 vuotta tai 15 vuotta, mitä se aika olikaan, niin että mä en koskaan saanut pyhänkin armolahjoja, eikä niitä rukoiltu mulle, ei ainakaan riittävästi, että mä olisin ymmärtänyt, että mä etsin tätä asiaa. Niin mä sanoin jollekin, että se on parempi, että ihminen saa pyhänkin armolahjat, niin kuin puhuttiin sitä traktaattien jakamisesta, ja että jos on mahdollista keskustella ihmisen kanssa, että voisi rukoilla hänen puolestaan, että hän saa pyhänkin lahjoja. Että tämä olisi hyvä, että uskontulosten puolesta rukoillaan, että he saavat pyhänkin. Se on paljon parempi, että hän saa pyhänkin armolahjat, se kun että hän joutuu uskonnollisuuteen vangiksi. Totta kai on hyviä seurakuntia, ja seurakunta on raamatullinen, mutta se, että jos ei siellä tapahdukaan mitään siellä seurakunnassa näitä Jumalan ihmeitä ja merkkejä, niin sitten pitäisi vaihtaa paikkaa. Eli täytyy parantua, se kuuluu tähän. Ja sitten ei ole kaikki vielä ihan hioutunut kuntoon, niin kuin pitäisi olla Raamatun mukaan, että sairaat paranee. Että jopa evankeliumin julistusta seuraa sellainen Jumalan ihmeet ja merkit, että poks vaan joku sanoo, hei, nyt mä oon parantunut tästä sairaudesta, kun joku julistaja julistaa siellä. Sekin kuuluu siihen ja sitten rukoilemalla armolahjojen kautta on niin monia tapoja. Jumalan armosta on parantamisen armolahjat ja uskon kautta voi parantua uskomalla itsensä terveeksi ja niin edelleen. On monia mahdollisuuksia. Jeesus on parantaja. Hänen haavoissa kautta olemme parannettu. No joo, että seurakunta on raamatullinen, mutta sen pitäisi myös toimia niin kuin raamatus on. Sitten se ei ole ehkä niin hyvä, jos se toimi. Että jos se vaan sitoo, jos jopa estää ihmisen saamasta pyhänkin lahjoja. Niin kuin mä vielä sanon tämän kerran, kun mulle sanottiin, että kun sä menet kuoroon, niin sulle maailma au. No mä menin kuoroon, niin ei auennut hengellinen maailma. 10 vuotta soitin kuorossa. Olen siellä jotakin hyvää, mutta ne loppuun ne laulut niin lyhyen 2-3 laulua kokouksessa ja siinä siellä piste. Että ei todellakaan niin kuin auennut sillä tavalla, että tässä on semmoinenkin juttu vielä, että niin kuin kuoroon meneminen, jos se estää sen, että sä et sitten enää voikaan mennä rukouspalvelle, ne vaan katsoo, että sä palvelet tuolla, okei, sä oot siellä ja sitten sä vaan laulat niille, kun ne toiset menee rukoiltavaksi, niin se on väärin silloin. Sun pitää itse mennä rukoiltavaksi, se ei saa estää sinua tämmöiset ovivahdiksi menot tai muut tämmöiset palvelutehtävät seurakunnassa, ne ei saa sitoa sua niin, että sinä et sitten enää pääsekään niin kuin etsimään niitä armolahjaa, sun pitää mennä rukoiltavaksi niin kauan, koska sun oma elämä menee paremmin ja sä kuulet Jumalaa paremmin ja sä voit palvella toisia näillä. Esimerkiksi profetian lahjalla kielä puhuminen on meille itselle ikään kuin profetointia. Kielä puhuva rakentaa itseään, sanoo Raamattu, ja kielä puhuva puhuu salaisuuksia hengessä. Täältä voi lukea Raamatusta kaikki sitten, mitä nämä on. No tässä nyt kasteesta se ja katsotaan, että onko täällä sanottu jossakin, niin kuin täällä sanotaan tämä, että näinkin voidaan kastaa. Menkää siis ja tehkää kaikkia kansa ja opetuslapsiksi. Kastakaa heidät isän, pojan ja pyhän hengen nimeen. Eli voidaan kastaa näin, että kastetaan sitten se kastettava isän, pojan ja pyhän hengen nimeen. Toisessa kohdassa on Jeesuksen nime ja tässä toisessa kohdassa on isän, pojan ja pyhän hengen nimeen. Sitten tässä on vielä Pietari siis kirjoittaa Pietarin vastaiselle, muuttakaa mieleen, niin kastakoon kukin teistä itsensä Jeesuksen Kristuksen nimen syntien anteeksi saamiseksi, niin saatte pyhän hengen lahjan. Entä jossakin vielä Raamattu sanoo, että uskovien kaste on hyvän oman tunnon pyytämistä Jumalalta. Ja just kun sä haluat palvella Jumalan seurakunnassa tai siis toisia ihmisiä, onko se muotoinen mikä tahansa rukouspiiri tai toista ihmistä, kun tulee kadulla vastaan, jos Jumala antaa sulle, niin armolahjojen kautta, niin juuri tämä, kun haluaa palvella, niin silloin kuuluisi ottaa tämä kuuliaisuuden askel, että ottaa tämän uskovien kasteen. Mä olen ottanut sen heti silloin, kun mä tulin uskoon, koska sehän lukee täällä. Kun antaa vaikka tämä hyvän oman, onko se nyt oman tunnon yksi sana vai eri sana? Tuossa se on
1 Pietari 3.21. Tämä vertauskohta kaste, joka ei ole lihan saastan poistamista, vaan hyvän oman tunnon pyytämistä Jumalan edessä, pelastaa nyt meidänkin Kristuksen ylösnousemuksen perustaa. No, tämä on ehkä nyt vähän mun mielestä on sanonut, että ei kaste nyt meitä pelasta. Että tästä täytyy nyt katsoa muitakin raamattuja, että mitä tässä itse asiassa sanotaan, niin kuin näissä muissa jakeissa tässä asiayhteydessä ja sitten tuota, että tästä täytyy sanoa tämä kohta, vaikka toivokoulu on tarkin raamattu, niin tässä joudutaan katsomaan kyllä muita raamattuja sitten, että tässä on niin kuin minun mielestä oikein tämä Aapelin saarnassa. Tämä kuvaa autuutta. Nyt myös teidät kasteina, joka ei ole lihan saastan poistamista, vaan hyvän oman tunnon pyytämistä Jumalaa kohtaan Jeesuksen Kristuksen nousemuksen kautta. Ja tuolla kohtaa tämä toivokoilo ei ilmeisesti ollutkaan nyt, se oli vähän yllätys, niin ei ollut, eihän kaste meitä pelasta, ei mikään kaste, ei lapsikaste. Lapsikastetta ei vaadita, lapsikastetta ei ole raamatussa, mikään kirkollinen toimitus ei pelasta, eikä sekään, jos arkun päälle luetaan, että sinä olet herävä viimeisenä päivänä, pappi laittaa sinne hiekkaa arkun päälle hautajaisissa. Mä oon ollut filmaamassa tämmöisen valehtelutilaisuuden, jossa pappi valehteli. Tai mä en tosin tiedä, oliko se uskossa. Jos hän oli uskossa, niin sitten Jumala herättää viimeiseen päivään, mutta ei se niin ole, että uskomaton ihminen, kun kuolee, niin, ja jos Jumala on tuomennut hänet jo helvettiin, että hän ei ole ottanut vastaan tätä ilmaista pelastusta, joka saadaan vain, että Herra Jeesus, anna minun syntini kaikki anteeksi. Ja sitten luet pyhää raamattua, niin pysyt tällä tiellä. Ja teet sen mukaan, kun siellä sanotaan. Niin jos se ihminen on ottanut vastaan Jeesusta, jos hän on uudesti syntynyt, ei se sillä pääse taivaaseen, kun pappi sanoo, että sinä olet herävä viimeisenä päivänä ja sitten sitä hiekkaa laittaa arkun päälle hautajaisissa. Että ne ei ole nyt niin, ne kirkon toimitukset sitten onnistuneet, että hätäkastetta ei tarvita pikkulapselle, koska pikkulapsihan on automaattisesti pääsee taivaaseen, niin hän on mitään syntejä tehnyt, jos hän kuolisi. No niin. Tämä on ihan selvä, että niin kuin lihansaastan poistamista uskoon tulohan on sitä lihansaastan poistamista, että kun tullaan uskoon Jeesukseen. Ja sitten myöskin pyhityskin voi olla sitä vielä. Tällä Biblia sanoo ei, että lihansaastan panemisesta kasteen merkitys ei ole se, vaan että se on hyvän oman tunnon liitto, Jumalan tykönä, hyvin sanottu, että kaste on siis Jumalan oman tunnon liitto, Jumalan tykönä Jeesuksen Kristuksen kautta. Sitten siinä on vaan tuo alaviite, mikä Bibliassa on ollut, se jae on tässä, kun on tämmöinen alaviitteinen versio on Bibliasta saatavissa näihin tietokoneohjelmiin, myöskin puhelimen on saatavissa nämä samat. Täällä on puhelin täällä taskussa, jossa on nämä samat. Mulla on ehkä 40 raamattua näissä molemmissa, 3-40. Efesolaiskirja 5.26, että hän sen pyhittäisi ja on sen jo puhdistanut veden pesossa sanan kautta. Mutta kaste ei kuitenkaan ole pelastuskysymys, mutta se on juuri tämä kuuliaisuuskysymys, että mä suosittelen, mene uskovien kasteelle. Se voi helpottaa sinua myöskin täyttymään pyhällä hengellä, niin kuin sanotaan tuossa apostolien teossa. Juuri tämä, että saitteko pyhän hengen, juuri tämä näin, että saitteko pyhän hengen, kun tulette uskoon, he vastasivat, että emme olisi kuulleet, että pyhää henkeä on olemassakaan. Katsotaan tätä vähän tarkemmin, niin täällä sitten on tämä. Nyt me ollaan toivokoilossa taas kuitenkin, mutta niin, jakeesta 4. Niin Paavali sanoi, Johannes kastoi mielenmuutoksen eli parannuksen kasteella, kehottaen kansaa uskomaan häneen, joka on tuleva hänen jälkeensä, se on Kristukseen Jeesukseen. Sen kuultua he kastattivat itsensä Herran Jeesuksen nimeen. No nyt sitten kun tässä tämä oli sitten niin kuin Johannes kastaja niin kuin toimi ennen kuin Jeesus alkoi palvelemaan, niin nyt sitten sen jälkeen Paavalista sitten kun taas puhutaan mitä Paavali teki, hän oli sitten jo niin kuin Uuden liiton seurakuntaa, joka ei syntynyt sitten kun pyhä henki laskettiin. Niin. Paavalin Jeesuksen kuoleman jälkeen, kun pyhä henki laskettiin, Paavalin pantua kätensä heidän päälleen tuli pyhä henki heihin ja puhuivat kielillä. Ja profeet, tässä on se merkki sitä pyhän hengen kasteesta, puhuvat kielillä ja mahdollisesti profetoivat myöskin. Tässä sanotaan molemmat tässä jakeessa. Ei tässä ole
tai profetoivat, tai jos profetoivat vaan ja profetoivat. Eli nämä lupaukset ovat sitten, nämä seuraavat niitä. Joo. Että pelastus on kuitenkin ilman kastettakin, mutta älkää jättäkö tätä kastetta pois, en mä sitä sillä tarkoita. Että, ja sitten se, että ei ole pakko liittyä minkään seurakuntaan, että, ja toinen uskova voi kastaa, että nämä tavan toimitukset, tai miten ne on kirkossa sanotaan toimituksia, mutta siis, niin kuin, että toinen uskova voi olla toisen öljyllä, siinä vaan katsotaan, että onko tässä nyt paikalla ketään seurakunnan vanhinta, tai jos on rukouspiirin vanhin, hän voitelee, mutta ei sitä jätetä tekemättä. Jos ei ole ketään vanhinta, niin toinen uskova, vaikka aviopuoliso, sitten voitelee öljyä toiseen. Se on Jaakobin kirjan lopussa ne sanat, otetaan tähän tämä kaikki nyt vielä. Nämä asiat tällaiset, niin Jaakob pitosta ja niin tällä lopussa on se, jos joku teistä kärsii vaivaa, rukoilkoon, jos joku on hyvillä mielen, lalkoon ylistystä. Jos joku teistä sairastaa, kutsukoon luokseen seurakunnan vanhimmat ja he rukoilkoon hänen puolestaan vuodelle hänet öljyllä Herran nimessä. Ja uskorukous pelastaa sairaan ja Herra nostaa hänet, ja jos hän on syntiä tehnyt, niin annetaan hänelle anteeksi. Tunnustakaa siis toisillenne syntinne ja rukoilkaa toistenne puolesta, että paranisitte. Vanhuskaan harrasukous voi paljon. Näin. Eli uskorukous pelastaa sairaan ja... Eli tässä sanotaan seurakunnan vanhemmat, jos ei kuitenkaan ole mahdollista, jos ei kuulu seurakuntaan tai jos ei vaan ole näitä seurakunnan vanhempia sinne, niin muutkin voivat voidella. Mutta saa tehdä niin, että jos sinä kuulut jonkin seurakuntaan, niin kutsu sen seurakunnan vanhemmat. Mutta se, että kaikki eivät kuulu seurakuntaan ja sitten voi olla tilanteita, että ei kuitenkaan voi kutsua niitä vanhempia. Sitten vain joku voitelee öljyllä. No niin. Siinä nyt tästä aiheesta sitten, eli upotuskaste, se on niin kuin, oli tämä Filippus ja Hoviherra tapaus apostolien teosta, joka katsottiin. Mä katsoin, kun mä taisin kirjoittaa tuosta aiheesta, oliko siinä jotakin muuta vielä, josta mun pitäisi puhua tässä, niin mä katson ihan tässä sekunnin verran, niin tuosta sen... Niin, ehtoollinen vielä, että ehtoollisen myöskin voi tarjota vaikka rukouspiirin vanhin tai kuka vaan sitten, että se on mahdollista, että ei tarvitse olla joku seurakunnan ehtoollista, ei tarvitse ottaa, niin kuin seurakunnassa välttämättä saa ottaa, mutta jos ei kuulu seurakuntaan, siksi me otamme täällä online-rukouksessa joka kerta ehtoollisia, se on tullut pyhältä hengeltä, että me tehdään niin. Että ehtoollista ennen kuin se otetaan, niin täytyy varmistua, että ne ihmiset on uskossa Jeesukseen, kysytään heiltä, että onko Jeesus sinun herrasi esimerkiksi. Ja sitten pyydetään kaikki omat syntimme anteeksi ennen sitä ehtoollista. Se on 1 Korintalaiskirje 11. Muistaakseni. Tuossa. Tuossa on ehtoollisesta tosiaan. Mä luen ton sitten vielä, mutta niin nyt toi vähän lähti meneen toi mun näin. Ja eiköhän jotakin näkymättä, mutta ne voi kuitenkin Raamatun paikka ainakin näkyy, mistä oli kysymys kuin äskeisessä. Mutta tosiaan niin kotona voi ottaa ehtoollista aivan hyvin niin usein kuin te juotte tämän maljan, sanoo Raamattu. Mutta ehtoollisessa pitää ymmärtää, se on tärkeämpää, että ymmärretään mistä on kysymys kuin se, että kuka sen tarjoaa. Että sieltä vaan, että se on todella tärkeää, että kun mä olin rippikoulussa, niin en minä ymmärtänyt sitä. Ja kyllä se jää enemmän sen papin viaksi, kirkon papin viaksi, kun hän ei sitä opettanut niin, että se olisi mennyt mulle kaaliin. Että siinähän on vaan se tarkoitus, kun ollaan siellä, niin saadaan se ja sitten saadaan kirkollinen vihkiminen. Mutta se siinä vaan niin kuin jäi mieleen siitä, että se olisi mennyt opettaa, että mistä siinä on kysymys oikein tarkasti.
sillä olen saanut herätä sen, jonka myös olen teille ilmoittanut, että Herra Jeesus sinä yönä, ja hänet kavallettiin, otti leivän ja kitettyä mursia, sanoi, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka teidän puolestanne murretaan, tehkää tämä minun muistokseni. Samoin hän aterian jälkeen otti myös maljan ja sanoi, tämä malja on uusi liitto minun veressäni, niin usein kun te juotte, tehkää sen minun muistokseni, sillä niin usein kun te syötte tämän leivän ja juotte tämän maljan, te joisaatte Herran kuolemaan, kunnes hän tulee, joka siis kelmottomasti syö tätä leipää tai juo Herran maljasta, on vikapää Herran ruumiiseen ja vereen, mutta tutkiko ihminen itseään ja niin syököön tästä leivästä ja juokoon tästä maljasta. Ei siis täytyy olla uskossa Jeesukseen ja sitten synnit pyydetään jo niin kuin ennen anteeksi, siinä vaan rukouksella ennen ehtoollista, että me emme oikeastaan saa syö ja juo syntejämme anteeksi. Se on parempi, että me pyydämme ne anteeksi ennen sitä ehtoollista ja tehdään parannusta tarvittaessa. Ja pyydetään vaikka anteeksi, jos on loukannut jotakin toista ihmistä, jos se nyt on mahdollista siinä tehdä. Mutta tutkikoon ihminen itseä ja niin syököön tästä leivästä ja juokoon tästä maljasta, sillä joka syö ja juo kelvottomasti erottamatta Herran ruumista muusta syö ja juo turmioksensa. Eli pitää ymmärtää tämä, mistä ehtoollisessa on kysymys. Jopa sen vuoksi, siis tässä sanotaan, sen vuoksi keskellä ne on paljon heikkoja sairaita ja moni on nukkunut pois, jos kuitenkin oikein arvostelisimme itsemme. Ei meitä tuomittaisi, mutta kun meitä tuomitaan, niin Herran mitä kurittaa, jotta meitä maailman kanssa kadotukseen tuomittaisi. Näin. Eli kelvottomasti juominen on sellaista, että niin kuin minä rippikoulussa, että kiitos Jeesus, kun olet mut varjellut ja antanut tämän anteeksi, että ei ymmärtänyt, mistä on kysymys. Että siinä on taas se kirkkojuttu, että siinä on niin kuin sidottu yhteen nämä, että sitten saa kirkollisen vihkimisen, kun on käynyt ehtoollisessa tavallaan sen vuoksi mennään sitten rippikouluun. Ja sitten, että se on niin kuin vaan tullut enemmän tavaksi, eikä tämän Jumalan sanan noudattamiseksi niin kuin siellä lukee kirkossa, siis valtiokirkossa. Vapaassa suunnissa tämä varmaan on hyvin ymmärretty tämä ehtoollinen, että se luetaan näin. Eli kotona voi ottaa ehtoollista ja me otetaan sitä onnarukouksessa niin usein, kun te otatte tämän maljan, että siinä ei sanota sitä, että niin usein, kun syötte tämän leivän ja juotte tämän maljan, tai juusatte Herran kuoleman, kunnes hän tulee. Että se on myöskin parantumiseksi ja niin edelleen Kristuksen ruumis. No niin. Tässä nyt näitä asioita. Olkaa siinottu. Ja tosiaan sivustolla Bible Center, sielläkin voi olla tuosta kastamisesta, mutta mä otin nyt tästä Raamatusta. Niin. Eli biblecenter.se on tämä nettisivu ja videoita tulee nyt jonkin verran enemmänkin, että kaikkiaan ehdin linkkaamaan tänne, mutta mulla on sitten tämä Rumble-kanava, missä on ja Tokentubessa on. Ja ne löytyy kuitenkin tästä Bible Centerin semmoista alkuvalikosta nämä videokanavat, että koska mä en ole ehtinyt kaikkia videoita laittamaan, mitä mä oon tehnyt. Kyllä joitakin tulee sinne Bible Centerin sivulle ja se olisi hyvä, kun ne saisi kaikki, mutta aina ei ehdi kaikkea. Että YouTubessa sitten on tämä suomenkielinen kanava ja vielä ruotsinkielinen kanava on eriksensä. Siksi kun ruotsalaisille ei niin voi laittaa tuota suomen kieltä, että niille he pelaa vaan ruotsia tai englantia. No niin, olkaapa siunattuja Jeesuksen Kristuksen nimessä.